Nyt lähdetään tekemään Word-tehtävää 4. Ja laitetaan taas se kanan nimi. No ja tässä tehtävänä oli muuttaa Wordin normaalisarkan asetuksia siten, että vasen sarkain on asetettu 4 ja 10 cm kohdalle. Se hoituu. Kun eka valitaan tää teksti. Nyt täältä paragraph. Eli nyt kun me valitaan auki, valitaan täältä alhaalta tää tabs. Ja tää on tää tab stop position. Valitaan sinne eka 4. Ja sitten set. Ja sitten 10 ja set. Sitten vaan OK. Nää vielä lihan voidaan ja sit sen pitäisi olla tässä.